No niin, morjesta. Ihan pikkuinen video, nopea video tässä. Mulla on ollut vähän ongelmaa peilin kanssa. Auto on tässä Volvo S40 2004 ja peili on pimeänä. Ja meinasin ensin, että on vilkun polttimo vaan palannut, kun ei vilkkunut ja vaihdoin. No ei vilkkunut edelleenkään. Ja sitten huomasinkin että tässä on tosiaan sähkösäätöiset peilit, niin ei toiminut sähkösäätö. Peilit ei lämmennyt, eikä vilkkunut, eli siis käytännössä tänne ei tullut sähköä ollenkaan, eli peili oli aivan pimeänä. Ja ajattelin sitten, että nyt pitää tätä ruveta ratkomaan, ja ratkaisu olikin itse asiassa aika yksinkertainen. Eli meinasin jo, että tuleeko kallis korjaamoreissu nytten yhden peilin takia, mutta ajattelin lähteä vähän tutkimaan, ja ratkaisuhan olikin hyvinkin yksinkertainen ja edullinen, eli ensin otin tästä ovipaneelin irti. On helppo ottaa. Siellä on toki tuossa kahvakohdassa, kun sen ottaa irti, niin siellä on kolme ruuvia. Ne pitää muistaa ottaa ensin pois. Ja sitten tuo ovipaneeli lähtee, kun varovasti nipsauttelee tuolta. Se lähtee helposti pois. Ja sitten täältä sisältä paljastui tämmöinen sekametelisoppa johtoa. Ja niin kuin tässä huomataan, niin täältä peililtähän tulee pari piuhaa ja ne menee tällaiseen boksiin. Ja täällä on tämmönen sininen liitin. Ja otin sen liittimen irti ja huomasin, että siellähän on pinnit aika korroosiossa ja putsasin. Ihan tästä tällaista CRC:tä Oxide Clean and Protect Pro. Tätä ruiskin sinne pinneille varovasti ja sitten tähän liittimeen, kun se oli tuossa irti, niin sinne laskin oikein reilusti. Ja niin sitten vielä tein semmoisen jutun, en tiedä olisiko tarvinnut, mutta ihan vaan mulla tässä meisseli, niin varovasti pinnit hinkutin joka puolelta. Vähän hinkutin niitä pinnejä. Toki pitää olla varovainen, koska vanhoja pinnejä, ettei sieltä väänny tai katkee, niin sittenhän olisi ollut huono juttu. Mutta varovasti tein kuitenkin ja sitten tähän liittimen näihin reikiin, niin hinkutin neulalla vielä reijät oikein hyvin, niin kaikki toimii. Eli nyt toimii vilkku, toimii lämmitys, toimii sähkösäätö ja kaikki. Tässä mun tapauksessa oli aika yksinkertainen juttu ja säästin kyllä pitkän pennin, kun lähdin tutkimaan ja tekemään itse. Ei oikeasti ole mikään vaikea juttu. Toki tämä ei välttämättä kaikilla auta, mutta mun tilanteessa se oli toi yksi liitin tossa ja se kun putsattiin ja pistettiin kuntoon, niin kaikki toimii. Eli tämmöinen juttu.